No niin, tervetuloa tänne Neuvottelee kanavalle. Mulla on vieränä Santeri Korpinen Shifter, Capitalin toimitusjohtaja. Morjesta. Terve, terve. Joo, ja tämä on tehty kaupallisessa yhteistyössä Shifterin kanssa. Tätä äh, tota, jonkinlainen varainhoitotalo, eikö näin? No joo, poistetaan se varojenhoito siitä, että meillä on yksi rahasto, yksi osakerahasto. No Varainhoito yhden rahaston pyörittäminenkin. se on totta varainhoitavaa mielletään aika usein aika laajaksi kokonaisuudeksi. Me ollaan fokusoiduttu yhteen juttuun. Joo, ja mietitään, mikä se juttu on. Mä niin kelailin sitä, tota, no yksi mä tykkään vähän avata omaa sijoitusportfolioa, niin tota, viime vuonna tota, Helsingin pörssin tuotto oli miinus kaksi prossaa, ja mä esimerkiksi Nasdaqin kouluttaja, niin tota, ne siellä on sanonut, että pitkään se on ollut niin kuin yli kahdeksan ja maailman paras. Tämähän oli ihan sysi huono suomalainen vuosi. mikä teidän tuotto oli viime vuonna? Ne oli 31 pinnaa. Eli 33 pinnaa ylituottoa. Johtuuko se ihan vaan siitä, että teillä ei ole yhtään suomalaista osaketta? Äh. <lain> Näin sitä voisi aina ajatella. Mä en tiedä, sä tunnet paremmin kuin kouluttaja. Helsingin pörssistä löytyy luokkaa 170 firmaa ja maailmasta löytyy osakkeita tai yhtiöitä, jotka on listattu, niin noin 65 000. Eli se todennäköisyys, että meillä olisi suomalainen yhtiö, niin on aika pieni. Se on ihan muutamia promilleja itse asiassa. Ja meillä on ollut historia aikana yksi, yksi, ainoa suomalainen yhtiö. Voidaan palata siihen myöhemmin. <lapsen> <"Joo." lapsen> Mutta siis ei, ei, se toivottavasti johdu ihan puhtaasti siitä. <lapsen> Joo, eli siis äh, globaali äh, likvideiden isojen osakkeiden selvästi pitää olla vissiin miljardiluokkaa se Joo. mieluiten. Joo, kyllä ne no to on mm, 10 miljardin market cappeja suurin Niin, piirtein. no tosta se lähtee niin kuin, sit avautuu. No toisaalta sit Nasdaq teki enemmän kuin te, äh, mutta siinä oli tämä Magnificent Seven niin tota, raahasi ylös, että mä katsoin just sitä oman portfolion, joka siis jäi alle 35, mutta kuitenkin äh, taisi olla joku 25 pinnaa viime vuodesta, mä olin ihan tyytyväinen, niin tavallaan katsoin sit, että se Nasdaqkihan menee tosi hyvin, että miksi mä tähän allokoinut. Äh, mutta tota, kansainvälinen allokaatio ja osittain varmaan niin jenkkifirmat varmaan dominoi, äh, siitä se tulee, mutta olisiko sitten laatu se, mistä se tulee? No niin, saatte nyt kotiläksessä hyvin. <coughs> Eli tota, me uskotaan nimenomaan liiketoiminnan laatuun ja laatu, laatu, puhutaan Ja se on vähän harvempi, harvinaisempi tota tarina ehkä ja tämmöinen sijoitustyyli. Ja nimenomaan se liiketoiminnan ja bisniksen laatu on se, mitä me, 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 me metsästetään tosi, tosi niin kuin tarkasti. Mm. Ja sitten jos mietitään, niin tämä laadulle on muitakin vaihtoehtoja, siis klassinen jako on tämmöiset tuota arvoosakkeet ja kasvuosakkeet, mutta tämä on sitten tavallaan vähän niin kuin, jos, jos on alfamiehiä ja miehiä niin tämä on vähän niin kuin sigma-miehet, että se ei kumpaakaan noita. <laughs> no <laughs> joo, joo, kyllä siis. Siis Suomessa on aika vähän, vähän, vähän puhutaan niin kuin laatu laatusijoittamisesta. Maailmalta löytyy quality investing ihan kirjoja ja, ja jopa niin kuin muitakin jo, löytyy MSCI:ltä löytyy myös, myös niin kuin, e, laatu quality index rahasto. Ja se on itse asiassa pärjännyt älyttömän hyvin kanssa. Niin kuin ihan kymmeniä vuosia erittäin hyvin. Joo, mutta siis periaatteessa se laatu niin kuin se sanoit, pitkällä aikavälillä se firman pitää olla laadukas, eli, eli tota, sen niin kuin tavallaan hyvän businesssuunnitelman aikaa saamat hyvät luput puskee fundamenttitasolla sitten teidän filosofian mukaan varmaan sitten loppujen lopuksi niin kuin osakekurssiin läpi. Mm. Eli tavallaan, että vaikka siinä pörssi ehkä hinnoittelisikin aluksi väärin, niin se ei ole se juttu vaan niin kuin valita sellainen niin kuin business joka tekee kasvua ja voittoa ja laadukkaasti. Joo. Niin silloin se pörssikin menee perässä. Joo, ja nimenomaan tuossa on tärkeää, että lyhyellä ajalla nämä laadukkaat bisnekset, ne on yleensä hinnoiteltu jo aika oikein. Ne on vain jopa pikkusen ylihintaisia. Sitten kun katsoo riittävän pitkällä ajalla, niin yllättäen ne viiden vuoden päästä näyttääkin, että olipas se halpa silloin ostohetkellä. Ja se nimenomaan tulee siitä, että, että se laadukas bisnes pystyy kasvamaan ja se, se tuloksen kasvun kautta. Ja sitä aika monet itse asiassa markkinalla ei laske niin kauhean pitkälle. Mm -hmm. Tiedätkö muuten, kuinka monta, Bloombergilla kuinka monta analyysiä on, on, on Applelle, joka on ehkä yksi maailman seuratuimpia yhtiöitä? Äh, 113. Ei ole ihan niin paljon. Tätä vähän reippa 40 niin näitä Bloombergin hyväksymiä. 40 hyväksyttyä kaveri on antanut analyysin tälle ja seuraavalle vuodelle. Niin tota, miten käy kolmen vuoden jälkeen? Kuinka monta analyysiä on annettu sen jälkeen? Niin, no sitten ne varmaan tippuu, niistä, niistä jää niinku 20 jäljelle. Joo, neljä kappaletta. Eli vi, ne, kolme, neljä ja viisi vuosi, niin siellä on enää ne yksi kymmenesosa kavereista antaa äh, analyysin, että mitä on kolmen vuoden tai viiden vuoden päästä tulos. Sivu huomioon, joskus oli vieraana, niin mä vaan päätin, että on sellainen tyyli, että se kysyy todella paljon kysymyksiä, joista se on tehnyt tavallaan niin nippeli vastauksena että tämä on selville, niin mä vaan päätin, että mä vastaan joka ikiseen. Hyvä. Tämä research on, niin kuin, jos nyt siitä ottaisiin kiinni, niin tavallaan tämä osaketutkimus on jonkinlainen polttoaine teille, mutta teillä on sitten tämmöinen Sifter niin shifter-metodi, joka on tavallaan sisäinen niin buy side työkalu ja te teette sen niin ostopuolen research-analyysin, varmaan käyttäen sitä sell niin kuin, researchia hyödyntämisenä, mutta ei varmaan kovin tärkeänä lähtenä ehkä kuitenkaan. Joo, tuo on hyvä. No, meidän DNA on niin tutkimustalo. Me itse asiassa me ollaan tämmöinen niin insinööriunelma, että me tutkitaan, tutkitaan ja tutkitaan, ja, ja sitten tota, aika usein, tai suurimmaksi hylätään bisneksiä. Mm. Ja, ja tota, mitä tulee tähän sell-side, buy-side, totta kai me sitten jossain kohtaa katsotaan, mitä muutkin sanovat bisneksestä, mutta ensisijaisesti, kun sieltä tulee sieltä 65 000 yhtiön läpi, eka ne tulee niin tämmöisellä numerisella kriteereillä, eli katsotaan kvantitatiivisia historiallisia mittareita, niin sitten me löytyy mielenkiintoinen bisnis. Niin, niin me aletaan tekemään itse ensiksi siihen omaa hypoteesia, hypoteesia. Miksi tämä yhtiö voisi jatkaa seuraavat viisi vuotta tai kymmenen vuotta vielä parempaa juoksua? Ja kun me ollaan rakennettu siitä sitten niin itsellemme hypoteesit, niin me voidaan lähteä arvioimaan, että ihan muut sanoo tästä. Koska se on suuri. Ehkä harhaa ainakin meidän mielestä lähtee katsomaan heti, mitä muut sanoo, koska se jo, johdattaa sun omaa ajattelua hukkaan tai virhepoluille. Joo, onko teillä jonkinlainen niin kuin DCF tai Economic Value Engine, joka tavallaan niin kuin laskee sen fundamenttikeissin arvon ja ää, nettonykyarvon? No, me vähän vältetään niitäkin. <laughs> arvo on niin iso kuitenkin, niin se on vähän veikkausta. Joo, joo kun eikä me katsotaan tosiaan niin kuin historiallisesti, että miksi tämä yhtiö, joka sieltä nyt löytyy, löytyy vaikka jostain Jenkeistä tai Japanista tai muualta, niin miten ihmeessä sen pääomantuotot on niin kuin jatkuvasti pikkasen parantunut tai pysynyt ainakin samana? Miksi sen marginaalit on parempia kuin sen kilpailijoihin? Miksi, miksi, miksi sen liike, liikevaihto on kasvanut? Ja me lähdetään niin purkamaan sitä ansaintamallia auki sieltä ensiksi, ennen kuin me lähdetään tekemään ei mitään numerojumppaa. Et me halutaan ymmärtää, että mikä, sen business, mikä on niin historiallisesti mahdollistanut sen bisneksen noin hyvä juoksu. Eh Ehkä tuohon tartun, onko ne niin uh, unlevered-metriikoita, uh, tota, eli tänne uh, oman tuoton sijasta katsotaan pääoman pääomantuottoa. Just ja, näin. Ja, ja, Eli, tai nettovoittomarginaalisiasta katsotaan niin kuin marginaalia dataa. Joo, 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 Esimerkiksi vaikka niin kuin cross margini, että katsotaan, mitä, mitä niin kuin yhtiölle jää, kun se myy sen tuottaja, ja suorat valmistus- ja myyntikulut, niin me katsotaan, että okei, okay, et aika kovat, 60 tai 65, et jotain he tekee oikein, että niillä on oltava hinnoitteluvoimaa rajusti. Hmm. voi olla 90. Semmoisia yhtiöitä <laughs> meillä on. <laughs> <laughs> Tämä on tosi tärkeää ymmärtää, että numerinen analyysin osuus on ehkä alle 20 prosenttia meidän työstä. Sen pystyy tekemään kaikki, kun iskee joko Bloomberiin tai Exceliin tai ihan omaan härvelinsä niitä, ja vähän triplaa niitä ja kokeilee, että mitä tästä voisi tulla. Mutta se on kaikki vaan detali, joka vähän mielestäni siinä kohtaa turhaa. Tärkeämpää on ymmärtää, että... Ymmärretäänkö me se bisnes, miksi se toimii tällä tavalla, mikä siellä on se kilpailuetu, miksi se voisi jatkaa tätä juoksua vielä kovemmalla niin kuin vauhdilla? Mm. No, olisiko yksi analogia sitten vähän niin kuin pääomasijoittaminen, mutta kuitenkin julkisesti likvidillä osakkeella, eli tavallaan tietyllä tavalla tehdään niin allokointipäätös, mutta josta pääsee tavallaan seuraavana päin ulos, koska se on illiquidin niin osake, mutta sitten kuitenkin tähdätään tavallaan tämmöiseen niin private equity-tyyppiseen viiden vuoden sijoitushorisonttiin, tai miksei enemmänkin, jos, ää, jos se niin kuin vielä business case pysyy elossa. No toi on, toi on varmaan niin semmoinen sisäänrakennettu ajattelu, jota ei ole alun perin niin päätetty, että se varmaan perustajan kautta on tullut tämä ajattelu, että ostetaan hyviä bisneksiä, pysytään niissä niin kauan mukana kuin tarpeen. Mutta mut tuleeko siihen tätä, siis esimerkiksi toi joskus, kun olin isommissa osakkeissa mukana, tota, relationship managerina isommassa pankissa, niin tota, joskus näki Capital Marketissa tämmöistä kuin Sevian kapitaalia, niin nehän tuli niinku viisastelee, että ne otti ison blokkisteikin ja sitten ne tuli niinku sanoa, että nyt, nyt muuten tota, teette tämmöistä strategiaa, joka yleensä oli siis muuten tota, itse ne Tätä tuota, jollekin isommalle firmalle. Kyllä. Tai pilkotaan teitä, mutta teille, teiltä puuttuu ehkä tämä vaihe Joo, meillä ei ole riittävästi rah <laughs> rahaa, rahaa siihen. <laughs> Et me ei, me ei niin ihan... se on niinku tavallaan large cap, niin että se Joo. sitten voi Microsoftille niinku mennä Joo. viisastelemaan Ihan, ihan sama, kun meiltä kysytään, että käytetään sitä tapaamasta ja ylintä johtoa, niin, niin jos on ihan rehellinen, niin, niin, niin ei, ei, jos me saataisiin Novon Uudiskin pääjohtajalta tai C-tason kaverilta tuntiaikaa, niin me ei todennäköisesti siinä tunnissa mitään uutta ulos, mitä meiltä jostain muista lähteistä saatu. Joo. Ja, joten se, sekin aika ja, ja matkustusaika ja muu kannattaa käyttää johonkin muuhun. Joo, mä en tiedä siitä mitään, tanskalainen insuliinifirmi, mutta joo. oliko teillä joku semmoinen kakkostyypen diabetes räjähtää teisi jo. siellä tavallaan taustalla? Vai? No joo, <laughs> no, tässä täs voidaan palata taas tähän, että et, et, mitä tämä laatusijoittaminen on, että niin hyvin kuvasit, että arvo, arvosijoittaminen sijoitetaan tämmöisiin vakaisiin, tervettää se, hyvä osinkotuotto usein, aika edullisia myös, eikö niin? Ja sitten on näitä kasvuyhtiöitä, joissa niin sijoittaja laskee sen kasvuvaraa niin aika paljon sen, sen nykyvaluaatiolle, niin, niin tota, tästä, tästä sitten tämä Novon uudiski, nythän se on kasvuyhtiö, mm. niin, tyy, niin, niin siis luokkaa 15 pinnaa niin liikevaihdon kasvu vuodessa, niin kyllä se mun mielestä on ihan kasvuyhtiö niin määr, määriteltävissä, mutta silloin kun me sijoitettiin, niin se ei ollut. Eli, eli me sijoitettiin nimenomaan siihen tota, kakkos-tyypin diabetes-markkinajohtajaan, eh, mm. jota löytyy niin kuin toinenkin, Ilai Lili on ihan hyvä siinä, ja sitten on pari muuta, mutta me nähtiin, että tämä on niin kuin selkeästi niin kuin ykkönen. Me tunnistettiin, että siellä on tämmöinen kasvumoottori, eli, eli lihavuudenhoitolääke, joka tunnetaan osenpikkinä ja vegovina Suomessa. Ja, ja me tunnistettiin se, mutta me ei laskettu siinä hienoissa malleissa mitään sen varaan. Mm. Ei niin kuin, annettu arvoa sille, koska se oli vasta niin kuin siellä FDA-prosessin niin approval-vaiheessa. Ja, ja tästä tavalla niin me, me vältetään riskejä, jos vaan mahdollista, niin kaikin keinoin. Joo, mutta tuossa on niin kuin, terve ja iso target available market, eli tammi hienosti sanottuna kohdemarkkineen koko, eli tavallaan pitää olla tarpeeksi tätä taulaa. Sinistä, valtamerta tai mitä. Nimiä se nyt keksikään sille niin konvertoitavissa olevalle markkinalle ja sitten sulla pitää olla jotain niin kuin, tappelukykyä siellä. Pitääkö olla ykkönen tai kakkonen? No sillä ei ole niin kuin merkitystä ihan, että ykkönen tai kakkonen jompikumpi, mutta ei ei, ole, ei sen tarvi olla markkinajohtaja. Me, me tykätään sellaisista yhtiöistä, jotka on mahdollisimman, no se voi olla pienenkin segmentin markkinajohtaja, eli tämmöisen nissiin markkinajohtaja. Mm. Koska se yleensä sinne ei hirveästi tule kilpailijoita, koska niitä ei kannata tulla sitä nissiä ottamaan haltuun, se olisi liian kallista. Niin ky kyllä me ta halutaan, että yleensä markkinajohtaja tai se kakkoshaastaja on, on yleensä niin tehnyt jotain oikein. Niin, tai mahdollisesti tätä... Tosi hyvä disruptori ehkä, joka niin. tavallaan tulee sieltä vähän niin kuin Joo. To, pelimerkit on niin kuin Joo. sen näyttää hyvältä. Joo, mutta sillä disruptoreilla pitäisi olla myös silloin näyttöä siitä rahanteosta. Joo, että se me, ei Eli tämä on just se, että kun kasvusijoittaja, joka menee näihin kasvuyhtiöihin, niin sehän hyväksyy sen, että siellä on niin kuin negatiivinen tulos. Ja, ja kuhan sitä kasvua tulee? me taas halutaan yhtiöitä, jotka on jo tehnyt rahaa. Mm. eli eli ne vaan kiihdyttää sitä tuota et, hyvää gross marginin kasvua. Et, et että. Ev, että, että jos mietit semmoista ä, perinteistä äskäyräiseltä startupista sitten sinne konkurssiin. Mutta, Haluaa, niin, tota, niin, Eikö niin, me vältetään ne, ne, se on tietenkin vähän, mutta se on meidän strategia, mutta se, mut se on kiva mennä niihin, niihin niin kuin, jotka ovat al, alkuvaiheen N-videoita. ja, mm, mm. scale mutta, me ei haluta ottaa sitä riskiä, aika monet, niistä, niistä, ei, niistä ei tule niitä N-videoita. Mm. sitten taas mennään vähän pidemmälle äskäyrässä, niin siellä on se matuuri bisnis, vaikka ehkä joku GE oli jossain kohtaa, tuli siihen ja, ja näin, ja ne, ne on ehkä niitä arvoyhtiöitä. Että ne ei saa sitä kasvua enää sit omasta markkinasta, ne yrittää tekohengittää itseänsä ostamalla startuppeja ja, ja muita siihen itseensä ja saada se tietyn kulttuurin sinne aikaiseksi, mutta aika moni epäonnistuu. No sitten toi tavallaan optioarvo, mikä tässä Novo Nordiskista tuli, mm. tuli tätä tiedolla tai taidolla tai säkällä teidänkin salakkuun sitten, kun sieltä, sieltä, tuli se bonusarvo, niin tätä, sen olla niinku siinä korean yhteydessä vai voisi sulla olla vähän tämmöinen niinku, konglomeraattistrategia, joka, jossa sitten se firma vähänkin betsaa, mutta ne ei niinku, välttämättä liity just siihen samaan koreen, vai pitääkö se olla kuinka puhtaaksi viljelty se strategia? No yleensä kun sä näet yhtiöitä, joille alkaa tulemaan liikaa rahaa kassaan ja kasvu hyytyy, sanotaan vaikka, että joku sisko, niin, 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 sit, niin sit sille johdolle tulee hirveä paine ostaa jotain. Ja sitten se, ne voi vähän liittyä rakentaa siihen, optioita. rakentaa optioita tai <laughs> rakentaa sitä omaa valtakuntaa. Totuus on, että ne menee aika usein pieleen. Eli lähdetään sitä koresta ulos. Ja, ja Suomessakin olisi varmaan monta yhtiötä, jotka olisi vaan pitänyt sitä korea vetää syvemmälle globaaliksi. Sen sijaan, että aletaan ostamaan ihan sitä korea ulkopuolelta jotain, mitä ei osata. Niin, eli varmaan se... Pääoman niin allokaatio niin disipliini pitää olla kunnossa, että joko se palautetaan tai sitten splitataan firma tai, tai tavallaan niin kuin tehdään niin kuin kestävällä Joo. sitä strategiaa niin kuin, jotenkin niin kuin järkevästi. Joo. Siis kyllä se, niin kuin se, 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 se loppumarkkinan kasvumahdollisuudet pitää olla sellaiset, että se yhtiön kannattaa investoida omaan ydiliiketoimintaansa. Kasvattaa markkinoita, tuoda sen koren ympärille lisäarvopalveluita, hankkia jakelukanavia, niin, niin kuin korkealla roikilla tehdä sitä ja niistä me tykätään. Et fokusoitunut business Mutta jos on tota, yli-inhimillisen visionäärinen tota, nerotyyliin niin Amazonin Bezos tai Elon Musk, niin mitä sitten, onko poikkeuksia? Ei, <hysy> <hysy> Poik poikkeuksia ei sallita. Tämä on ihan hauskaa, kun kysyt tätä, koska mehän vältetään tällaisia puoli puolijumala johtajia. Niin. Ne on itse asiassa, ne olisi hirveän houkutteleva, ja joskus ne onnistuu, niin kuin Steve Jobsit ja muut, mutta, mutta data, niissä on aika iso henkilöriski, ja me ei, me ei, haluta sitä henkilöriskiä, että, että voi olla, että siinä kulttuurista tulee semmoinen yhden ihmisen niin kuin, hyvän tai huonon diktaattorin niin kuin, niin, No Bill Gates onnistui. Microsoftista niin. tuli Joo. satain ajan avulla tota, niin kuin hyvä. Siinä tietysti vähän yriteltiin Steve Ballmeria ja muita sekoilijoita siinä vatkan varrella. Mutta... Tuossakin on muuten mainio <laughs> esimerkki. Steve Ballmer, tota, Kenestä oli tämä hyvästä paras kirja? Ää, ja, niin, niin joo, siis tää, joo, tiedän kyllä. Jim. Sen, from, ja. Uh, yeah, niin niin, niin tota, puhutaan niinku neljännen tähden johtajista ja viidennen Joo, tähden johtajista. Tylsät nöyrät Joo. tyypit. Niin jo. mä oon sitä mieltä, että aika monet näistä Fortune 500 niinku, ja, ja, muissa magasiineissa olevat kaverit on niitä neljännen tähden johtajia. Joo. Ne pitää hirveätä möykkää itsestään <laughs> saa osakekurssiinkin nousemaan välillä, mutta ne yhtiöt, mitä me etsitään, niiden johto on niinku mieluusti viidennen tähden kavereita. Ne on hiljaisia, tekee puurtaa siellä taustalla, ei pidä möykkää itsestään, vaan rakentaa systeemiä. Sellaista systeemiä, joka pärjää ilman niitäkin. Mm -hmm. Niin, joka voi periyttää sitten eli, tuota muille tyylisille seuraajille. Niin, ette, eli, eli laatu firmalla on myös laadukas johto, <laughs> joka, joka, ei, joka ei tarvitse niin niin komeella kansikuvissa aina. Niin, mutta olisiko sitten Core fiksusta Core kuitenkin hyötyä? Eli siis sitten taas, jos mennään sitä management-leijeristä sinne... Että on tota, niin, kuin omistustasoon, niin Joo. voisiko ajatella, että siellä voisi olla hyvä omistajastrategia? strategia Joo. Ja kyllähän me katsotaan tosi tarkkaan niin kuin omistajat ja et ketkä on niin kuin kymmenen suurimman omistajan joukossa. Mm -hmm. ja, ja se antaa meille semmoisen hygieniat tsekin, että se, tiety. No siellä on Norjan öljyrahasto jokaisessa, että se ei enää niin tarvaa mm -hmm. auta, mutta sitten siellä on näitä respectful, no ainakin Japanissa pitää katsoa, että minkälaisia omistajia siellä on. Ja jos siellä on vähän, niin kuin aikoinaan katsottiin Kiinaa, niin, niin aina me löydettiin joku valtion bulvaaniyhtiö sieltä. Niin. Ja me todettiin, että ei me pienenä, me isketään 10 miljoonaa kiinni johonkin kiinalaiseen yhtiöön, niin me ollaan aivan na naurettavan pieni sijoittaja. Ei meillä ole mitään äänivaltaa silloin. Niin jätettiin pois kokonaan Kiina. Joo. Ja me ei olla viiteen vuoteen sinne sijoitettu. Joo, en mäkään siis kauheasti tässä matkan varrella kaverit hehkutella jotain alibaboja, ja, mutta siinäkin on niin Jack Matt tota, pistetty välillä internointileirille ja sitten taas palautettu ja sitten tota, käsketty, että teet just näin, niin kuin me täällä sanotaan tuona kommunistipuolueessa, mutta siis Japanissa ja Etelä-Koreassa nämä keiret eli tota, sullahan sitten on tämmöisiä, niin mitä Suomessa oli 80-luvulla, eli poinkin ja teollisuusyhdistelmän ryppäitä ja Onko ne nyt sitten siellä sitten tehdään niinku taulutelkkarista tietokoneisiin ja tota, finanssipalveluihin ihan sitä, mitä siellä niinku se, ne porukat päättää, että siellä tulee vähän mielenkiintoisia yhdistelmiä kyllä. Japanilainen yrityskulttuuri on, on, on aika jännä ja siellä on just tämä, minkä kuvasit, että pitää omistaa se koko kylä tai kaupunki ja kaikki palvelut siihen. Ja sitten toinen, mikä ne, ne, ne rahaa laittaa ihan hullusti taseeseen jättää, eli niillä on niinku, niinku kassarikkaita. Ja tästä oli, Meillä on siis tällä hetkellä kolme japanilaista yhtiötä, viime vuonna oli vielä viisi. Ja, ja tota, yksi niistä on erittäin erikoistunut, eli, eli ne, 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 ne ei ole lähtenyt tuohon tyypilliseen japanilaiseen. Mutta sitten esimerkiksi Sony Corporation, mitä me ollaan pari vuotta omistettu, niin niilläkin on kuusi liiketoiminta-aluetta, mm. jotka on vähän liian niin kuin erillään toisistaan. Mutta me rakennettiin se meidän hypoteesi niin kuin kolmen vahvan liiketoiminta-alueen varaa. Katsotaan, miten menee, mutta... Tota, Siinä on vähän tämmöistä japanilaista piirrettä siinä Zonissa. No joo, toikin tavallaan, että sä laitat tätä kassaa, joka on viime vuodet tuottanut negatiivista niin kuin, rokea, että jos sä sitten katsot sitä tavallaan niin kuin, julkista sijoitusta, niin tavallaan, että sulla on niin kuin, bisnes ja sit sulla on niin kuin, joku löysä kassa siinä, niin tätä, tokihan se muuten voi mahdollistaa jonkinlaisen tätä niin matalan multipelin, jos niinku markkina katsoo, onpas nämä laiskoja paskoja. Että, ja sitten tavallaan sitten, jos sinne tulee joku piiskuri, pistää sen taseen töihin, niin sitten sä voi olla pikappia sitten. Joo, jos se Japanissa vaan onnistuu sellainen. <coughs> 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 Mutta mut se on niin kuin täytyy, kun meillä on, se, meillä on se prosessi tai se malli, millä me toimitaan, niin, niin se, valuaati on valuaatio mukana. Niin, niin meille aika paljon tulee tuolta just Japanista ja sieltä päin, koska ne yhtiöt on multipleiltaan niin edullisia. Että niin kuin jos sä vertaat sitä bisnistä jenkkiläiseen bisnikseen, niin siinä on ihan eri multiplitaso. Ja se, se, se tekee sen niin kuin vaikeaksi joskus, että sun houkutus olisi ostaa näitä Japski-yhtiöitä paljon enemmän. Mutta kun sä tiedät, että siellä on sit myös semmoinen niin verho, että sä et näe sinne, että mitä siellä oikeastaan on, niin ne sitten sen, sen, takia me hylätään niitä. Plus sitten keskuspankki omistaa jo eh, niin kaksi numeroisen määrän osakkeita, kun niitä QE on mennyt jo sen levelille, no. et, että ostellaan tota, niin pörssin kautta tota, Joo. Että... Se on totta, <laughs> siinä on tämmöisiä. Mutta onhan siellä siis tätä, itse on väistellyt tätä Six Sigmaa ja tavallaan laatufilosofiaa, mutta mulla oli yksi vieras tätä, joka, joka on niitä Toyotan kirjoja lukenut ne kaikki, niin tavallaan ystää, niin siellähän on siis tämä Liin filosofia on hyvinkin japanilainen korea. Lean on itse asiassa aika lähellä tätä meidän prosessiajattelua, miten me firmoja. Eli meidän perusidea on se, että kun me katsotaan, siellä on ihan liikaa mahdollisuuksia, niin sun pitää hukka eliminoida. Eli voisi sanoa, että 99 prosenttia yhtiöistä ei kiinnosta meitä. Joo. Eli, eli maailmasta ehkä karkea arvio, mutta me, me, meidän mielestä noin 200 yhtiötä täyttää maailmassa niin laatu kriteerit. Ja ongelma on vain se, että osa niistä on koko ajan vähän liian kalliita. Ja jo, jo, osa on myös sellaisella toimialalla, mihin me ei haluta sijoittaa. Et, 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 tämä liina-ajattelu on kyllä niin kuin meillä, että pitäisi, jokainen vaihe pitäisi tuottaa lisäarvoa seuraavalle. Siinä pitää olla flow siinä meidän prosessissa. <tosan> Joo, niin se, se on sillä kiva, vaan esille, että on meille tuttua. Joo, sä siitellet siellä toimarin niitä kampan kortteja. Kyllä. <tosan> <tosan> <Joo>. <tosan> mä just mun neuvottelikanavalle kyssärin, että mä oon niinku tota, äh, käyttänyt tota Trelloa niin henkilökohtaisena niinku, tauluna, ja sitten me mietin, että onkohan tämä nyt on kaikki mahdolliset tekoälyt, siis sekä ko-painot että chat-gpt niin käytössä, että voittaako Microsoft tämänkin pelin, eli tavallaan Microsoftin tämä niin tavallaan Task manageri niin integroidaan siihen tekoälyyn. Että. Toi on kiva, kun otit esille, että Microsoft on meidän salkus ollut 13 vuotta. Joo. Eli tämä kertoo meidän pitkäjänteisyydestä. Ja siinä matkalla on ollut niitä hetkiä, kun se on, siitä on tullut melkein arvoyhtiö. Niin. Et kasvu on alkanut hyytymään. Ja sitten Alettiin näitä pilvipisniksiä rakentamaan. Ja sieltä tuli yhtäkkiä neljä. Päästiin palmerista, ne, palmerista eroon <laughs> ja mentiin Ja tota pilvi, yhtäkkiä siinä meillä on 4-50 prosentin vuosikasvut ja se on niin kuin ihan, ihan hillitön kasvu. Mm. Ja nyt, nyt, nyt on jännä katsoa, että mihin tämä gaming business menee ja saako ne integroitua. Ja sitten kun puhuit tästä co-pilotista. Niin, niin jota, paljon sä maksat siitä kuukaudessa? on se siis tätä ala luokkaa 300 vuodessa, että sen vikin vuoksi mun niin investointipankki niin tota, päätti, että mä nyt on se eka käyttäjä, koska Joo. siinä tulee suomen kielen tuki tulee vasta joskus kesällä, ja tavallaan mä teen sekä muistiinpanoja, mä tiedän, että mun tiimi tekee tätä sekä muistiinpanoja suomi englanti, niin tavallaan edessä niin kuin chat GPT-tasoinen tuota, niin kuin tavallaan, käskytetäänpä englanniksi tiivistetään suomeksi, niin ei toimi. Koska Joo. se tarjoaa vain sitä englantia ja se ei vaan toimi. Että se on, niin kuin, mm. on liian kallis, että se kannattaisi koko tiimille ottaa, mutta tiedän, että on niin kuin monta firmaa, jotka ajattelee tämän tason ollenkaan, että vedetäänpä siitä nyt lisenssit niin kuin 500 ihmisille. Joo, no, mä, mä oon ju, ju, jutellut tässä just menneelläkin viikonloppuna yhden tahon kanssa, ne otti 300 ihmiselle Suomessa no niin. käyttöön. Niin mieti, kun sä maksat sen 300 dollaria vuodessa, saat lisä, lisä Tämä voi pieni tota, yhtiön Joo, se on, se on, kolme, se on 30 kuussa taitaa olla varmaan sitten kun enemmän, niin, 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 niin sit sä katsot, että paljonko niillä on niin kuin lisenssejä myyty maailmanlaajuisesti, jos ne saa myytyä 10 prosentilla, prosentille näistä nykylisenssiomistajista, niin ne on aivan hillitön kasvu. Joo. Ja, ja tota, yhtäkkiä Microsoft on taas niin kuin kasvuyhtiö, ja se on mun <laughs> mielestä aina ollut laatuyhtiö aina. Joo, joo, kyllä niille kävi ihan hillitön jackpotti tämän OpenAIin, niin kuka, että ne lähti siihen. Että, että, joo. joo. ja sekin on niin kuin Jumat Suikka Ilon niin Maskin niin not for profit säätiö joka on keimattu tämmöiseksi tuota rahantekokoneeksi Microsoftille, joo, joo, joo. <laughs> tai se teknologia sieltä, Se vähän pitää sille säätiö tai tätä puolelle käy, mutta... joo, mutta näin on, mäkin Microsoftin osakkeen ja siis aivan perversesti osakesäästötilin kautta, jossa sitä nimenomaan ei pitäisi olla, koska ne maksamat niin kuin osingot ovat äh, tavallaan äh, huonosti verotettuja siinä, niin niin, niin. Eli, eli mutta niin tavallaan mua vaan niin syletti sijoittaa tuota suomalaisiin yhtiöihin, ja itse asiassa täytyypä tunnustaa, tämä on niin ihan helvetin arroganssia, mutta tietystä syystä mä oon joutunut vähän myymään portfoliota, että pystyn joutunut tekemään tiettyä pitkäaikaisempaa sijoitusluokkaa, niin Ainoat osakkeet, jotka mulla on miinuksella, on Nokia-kone ja SCA Ruotsista. Ja se on just sillä, että nämä Nokia-kone on täysin hyödyttimänä pikkupainoilla onneksi, mutta siellä mm. on osakissa josta, josta niin kuin, ei ole mitään hyötyä. Mutta niin palaan ehkä tähän Suomi, Suomi-hommaan, että tota, kertoa, mikä se oli se ainoa, ainoa suomalainen firma? Tota... Joo, se oli siis ennen finanssikriisiä, meillä oli huhtamäkeä. Joo, okei. Okay. Ja, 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 Nyt meiltä on usein kysy... on aikoihin. niin, Joo, joo. Jo. Jos nyt pitäisi, tai tässä viimeisen viiden vuoden aikana, kun on kysytty, että mikä voisi olla SIFTERin täyttävä Suomi-yhtiö, niin kone olisi varmaan niin kuin ollut. No se sellainen. olisi tehnyt just sen miinus 20 pinnaa turskaa tässä. No, se, no se olisi tehnyt sen nyt, mutta siinä on se ki, tavallaan vähän Kiina-riskiä ja muuta ollut, mutta se on ollut myös sen kasvunkin yksi lähde. Mutta siinä on niin kuin paljon monia asioita. Siinä on se jatkuva laskutus, siinä on se ennustettavuus, siellä on se kasvu niin kuin ollut, ollut toimialalla numerot on tietenkin puhuu puolestaan. Et siinä on niin kun, meillä on vähän vastaavalla niin kone, niin Ruotsissa Atlas Copco, niin, niin siinä on vähän samaa, mutta se on vielä globaalimpi, että, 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 myydä. Niin. No vähän, <laughs> vähä sitäkin, mutta tota, on, se, on sillä niin meille riittävä fokus. Ja, ja, just kun ne tekee niitä ilmanpainekompressoreita, jolla, ne, jolla se tehdas pyörii, niin sitten ne on kääntänyt toistepäin, niillä on vakuumeja, jolla ne pistää esimerkiksi puolijohdetehtaat niinku eli kaikki, kaikki tota, ilmansaasteet pois. Niin, niin, siinä on, siinä on, niin se on niin kuin hyvä koren kääntö, lisä, lisäarvo, niin kuin, että sama tuote, mutta toistepäin. Joo, niin Suomessa on varmaan vähän laatuyhtiöksi, nämä konepajayhtiöt ovat vähän niin jälkisyklisiä, eli, eli tietyllä tavalla ne pelittää aika hyvin siinä niinku alku- ja keskusyklissä, mutta mm. sitten jälkisyklissä niin kuin ehkä nyt niin tota, ne niin laahaa, eli mä en tiedä, onko tuo syklisyys vähän niin no-no teille. Joo, kaikki, kaikki liiketoiminnat vähästulkoonhan, no melkein kaikki on niin kuin jollain tavalla syklisiä. Mm -hmm. Olisi ihana, no ehkä yksi, mikä ei ole, niin tämä tota oli Verisain. Mä kevon, palaan siihen vaikka vähän myöhemmin, mutta siis se syklisyys itsessään, niin sen, siinä on se ongelma, että se ei ole ennustettavaa. Ja sun pitäisi ennustaa ne syklit oikein. Me taas, niin kuin laatuyhtiön yksi ominaisuus on se, että se pystyt se viisi vuotta eteenpäin niin rullaavasti koko ajan arvioimaan, että miten se suurin piirtein menee. Mm. Ja jos sulla on kovasti syklinen, että se, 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 niin kysyntä laskee, niin sen, kun mennään laskusuhdanteeseen, niin se tekee sen aika vaikeaksi. Joo. Et varsinkin projektiliiketoiminta rakentaminen ja tällainen, niin, niin, niin ihan mahdoton niin ennustaa. Joo. Joo, se on tota, sitten toisaalta tätä oppia tuohon niissä sykleissäkin ennustettavuutta, että mä oon nyt tässä tätä pitkään ää, ollut sijoittajana ja asunut ulkomaillakin pitkään, niin tavallaan oppinut siis sen, että kun tulee joku verta kadulla, niin, niin ei nyt välttämättä just silloin kannata niin, ottaa vielä kiihdyttytyä trendiä ja koko, koko niin, korkean peetan salkkussa siihen niin, putoaviin kursseihin, että vaan voi pidättää henkeä mm. siinä ja katsoa, että tuleeko sieltä takaisin. Ää, ja, ja sitten taas toisaalta tota, tietyt syklit, mä oon esimerkiksi nyt tuossa to, viime vuonna, kun tavallaan Ruotsia niin kuin ylimyytiin, niin ostin niin kuin muutamia ruotsalaiset yhtiöitä, että sain sekä kruunun nousupotentiaalin, että syklisen nousun, että sitten tota vielä vähän tämmöistä tupakan tumppi, niin kuin deltaa siihen. Ja no, ehkä hirveä säkellä säkällä nekin nousi nyt ihan nätisti tuosta mm, tota, mm. loppuvuonna, mutta onko nuo makrotrendit siis semmoisia, että jos nyt kuitenkin olisi joku makrotrendi, joka selvästi vaikuttaa siihen niin kuin firmaan, niin olisiko se teille niin kuin, osana sitä analyysiä? Tai, tai sitten just tämmöinen valuuttakurssi, korkoero, markkinastruktuuri? No vastataan näitä, tota, että, että onko se päätöksenteon kriteeri, niin missään nimessä. Ei. <ièrement> <syrk Bulma> <Ministra Barbie> mm, mutta tota, oh, sitten lievempi vastaus, että on, on osana analyysiä, mutta kun sä voit lähteä screenaamaan kahta kautta, joko täältä ylhäältä alaspäin tai alhaalta ylöspäin, ja jos lähdet ylhäältä alaspäin, niin sä katsot trendejä, sä katsot teemoja, sä katsot suhdanteita ja momentumeita. Ja sitten pyrit sieltä valitusta, minkä sä nyt preferoit, niin poimimaan sit niitä yhtiöitä. Ja se on, se on niinku stockpikkausta sekin. No me lähdetään toistepäin, me lähdetään katsomaan ihan puhtaasti bisneksiä. Ja, ja sitten sieltä niin kuin joku, joku tota kultakimpale loistaa tai ainakin kullalta nä näyttävä. <laughs> se voi olla jotain muutakin, mutta siinä on kuitenkin ominaisuuksia. Ja sitten kun me lähdetään sitä tutkimaan tarkemmin, niin me ylöspäin. Hyvä, mikä tämä toimiala on? Okei, se on tämmöinen. Ja täällä on tämmöinen kasvu, täällä on tämmöiset kilpailijat, täällä on tämmöinen regulaatio, täällä on tämmöinen politiikka. Ja, ja sitten päästään ehkä vielä seuraavaan, eli, eli siihen, niin kuin, että missä trendissä se mahdollisesti on mukana. eli, eli, eli Eli me vältetään sitä, että me pystyttäisiin näkemään kauhean hyvin näitä niin kuin talouden suhdanteita, vaan halutaan bisnekiä, jotka pärjää suhdanteiden yli. Joo. No sitten tavallaan, jos se holding-periodi on, tietysti voi seuraavalla viikolla varmaan myydä, jos nyt tuli ihan niin kuin, tata, pommi sijoitettu, että kai joku, joku punainen valo soi exit-kriteeri siinä niin lyhyelläkin aikavälillä, mutta varmaan, että jos se nyt on teidän niin kuin moninkertaisen seuran läpi päässyt sinne niin kuin, sijoituskohteeksi saakka, niin sitä ei niin kuin, aina heti lähdetä niin eksitoimaan. Niin. Mutta jossain vaiheessa sitten pitää joko tuotot on ollut niin pitkään niin isoja, tai multipeli on noussut liian korkealle markkinaosuuden kannattavuuden suhde mennyt niin vaarallisen tota, isoksi, että, että, enemmän downside kuin upside. Tai joku, exit-kriteeri varmaan sitten on. Niin kuin. On, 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 luonnollisesti, että ensinnäkin tuota, salkkuun pääseminen on erittäin vaikeaa. No jos me... onnittelukortin toimarilla? <recover he> Ostetaan pulla, pulla, kahvit. Tuota, esimerkiksi viime vuonna salkkuun pääsi yksi yhtiö ja kaksi lähti ulos. Se ei tarkoita, että me oltaisiin koko loppuaika ihan laiskana, että me tehtiin 70 transaktiota siinä salkun sisällä. Eli me painotetaan niitä, niitä tilanteita, kun tulee uutta rahaa sisään, tai näin niin me koko ajan sitä vertaillaan näitä salkun yhtiöitä keskenään. Ja tästä tullaan tähän exit-kriteereihin, exit että, että jos sit vaikea on päästä sisälle, niin sitten kun meillä on se 30 yhtiötä, eli me halutaan, että meillä on riittävän fokusoitunut, eli konsentroitunut salkku, niin ne on koko aika paremmuusjärjestyksessä, ja täällä niin pohjalla on ne, mistä me sitten hallitaan joko saman tien ulos tai pikkuhiljaa. Mm, mm. Ja, ja, ja tämä on niin tärkeä juttu, että se, se perustuu siihen viiden vuoden näkymään riskikorjattuun tuottoon, Eli, eli jos, jos osakehinta nousee, osakehinta nousee ko kovin paljon, niin se, se tuotto laskee, jolloin se laskee siellä meidän niin kuin tavallaan korissa. Mutta sitten toinen, toinen näkökulma on just nämä bisniksen niin ongelmat. Esimerkiksi Intel on semmoinen, mitä me myytiin 2000... 18-19 vaihteessa pois. Me oltiin seitsemän vuotta omistettu sitä yhtiötä ja, ja me alettiin näkemään, että tämä Intelin niin kuin kuninkuus täällä puolijohde sirualalla alkaa niin kuin heikkenemään. Se ei pärjää taivan se ei pärjää näille muille tuota designereille. Me myytiin se kokonaan pois saman tien. Mm, mm. No sitten se laski se osakkeen nyt se on taas vähän palautunut. Mutta... No yksi, mitä jotkut tekee on tämmöinen long short strategia, eli tuon niinku päälle vielä on niinku, on vielä se niinku toimialan doc, eli teillä varmaan analyysistä syntyisi sitten jonkinlainen tota ränkkäys sen niin toimialan firmoista niin kuin, parhaimmista ehkä huonompaa, niin tätä. ette ole lähtenyt niin kuin, näitä luusareita sitten samalla. No, on to, kerran, to, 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 sijoittaminen on semmoinen hassu laji, että tässä on houkutuksia ihan hirveästi. Joo. Ja toi oli suuri semmoinen houkutus, että, niin kuin, että joo, lähdetäänpä tekemään, että kun meillä on kerran tässä tätä raakadataa, niin, niin tehdäänpä sitten vielä pieni lisäveivaus. Mutta meidän yksi periaatteesta toiminnassa on, että vähennetään liikkuvien osien määrä minimiin. Mm. Eli, eli johdetaan sellaisia asioita, mihin me pystytään niinku yksinkertaisesti johtamaan. <coughs> eli liikkuvia osia, mainitsit, on valuuttasuojauksen, niin me ei tehdä myöskään sitä. Mm. Koska tota, silloin sä tuoda taas yhden uuden parametrin, jota sun pitäisi seurata ja katsoa sen vaikutusta. Ja, ja, ja se, ehkä meillä ei vaan riitä äly siihen. No en mä tiedä, onko <laughs> tätä, mutta siis te filosofisesti niin euro vai dollari pohjainen sijoittaja vai onko sillä väliä? Sillä ei lähtökohtaisesti, ei ole väliä meidän sijoituspäätöksissä, mutta niinku me ollaan 50 pinnaa, vähän alle 50 pinnaa jenkeissä. Joo, niin tietysti jeniäkin. Jen, jeniäkin löytyy, <laughs> me <tässä> kuutta valuuttaa <laughs> löytyy, kun siellä on, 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 Ruotsia ja on Tanskaa ja on, nykyään on Norjaakin. Mut me, me, ollaan niin 50 pinna, 46 pinnaa taitaa olla Jenki jen, dollari se ei ole kauheasti. Niin. Niin, vähän, vähän globaalissa alipainossa, eikö se, joku? Joo, se Joo, se on Pohjois-Amerikka, jos katsotaan Pohjois-Amerikka, siis Kanadan mukana, niin me ollaan niin kuin 15 pinnaa alipainossa tähän MSCI All Country. Oh, joo, joo, okei. Okay. Ja sitten taas me sit tämä on niin maa, maakohtaisesti me ollaan vastaavasti 15 pinnaa ylipainossa, mutta tämäkin on, että meillä ei ole etukäteen niin, määriteltyjä niin. kriteereitä. Niin, ja toikin on varmaan vain osakkeiden niin kotiyhtiön kautta, että varmaan bisneksen liikevaihdon jakaumasta saisi erilaisen tota, jakauman taas, koska jenkit on niin dominantti globaali liikevaihtomarkkina. Toi on, toi on, täsmälleen oikein, että se, että missä on pääkonttori, niin sillä ei ole mitään muuta hyötyä kuin se, että antaako se turvaa, että tuossa maassa hoidetaan asiat niin kuin sijoittajan suojan näkökulmasta hyvin. Mm, niin, ver ja vertaa ver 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 tähän Kiinaan. Niin, niin, niin juuri näin. Tai verotuksen, niin voidaan verrata Suomeen. <laughs> niin, näin, no joo, mutta siis se poliittinen riski on niin viheliäinen. Niin tota, Muutenkin siis tuo emerging market, seireeni huuto on vähän niinku turhaa, että tavallaan, että ei se ole niinku, on syystä, miksi, miksi tota, toki sä voit ottaa kaikenlaista riskiä elämässä, mutta tota, tavallaan pitäisi nyt Aika harvassa ne on munkin ystävät, jotka sillä emerging marketilla on niin vuosikymmenestä toiseen tehnyt niin konsisttivoitto, että kyllä ne tuppaa yleensä siellä tulee joku musta pekka kausi vastaan. Se on niin, niin volatili, että se, se vaatisi sitten tota, jotenkin täydellistä kykyä pystyä katsomaan, että nyt se 50 pinnaa, mitä ne on vaikka noussut joku, niin nyt mä myyn. Niin. Sitten, hyvä niin, mutta kun me ollaan 100 pinnaa koko aika osakkeissa, niin, niin, niin me ei voida niin tavallaan lähteä, että mä myydään sen takia. Niin, ja toisaalta se sitten tarpeeksi iso globaali laatufirma tekee sen työn sun puolesta. Eli jos ne kone katsoo, että Kiina on nyt niin kuin huono kortti, niin lähdetään pienentämään sitä painoa niin kuin menemällä muualla, ja ellei ne sitten tota osaa hommaansa, jolloin ne tekee miinus 20 pinnaa mun salkkuun tuottoon. Niin no, no, nyt. <laughs> no to, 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 Hei, tuossa to, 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 tullaan taas yhteen periaatteeseen, että jos sulla on lähtökohtaisesti kultamunia munivahanhi, <lats -2> niin niin oletetaan, että kone olisi tällainen, ja sillä nyt sattuu olemaan huono vuosi, minus 20 pinnaa, niin ei se välttämättä tarkoita, että eikö se Einstein tule seuraavan viiden vuoden aikana, voisi niitä monia. 2,5 kaksi ja puoli vuotta. Okei. Okay. No, no, joo. no Tää... joo, mutta ei kaikella mut, rakkaudella mut, vaan. Tu Sä muistat sen vuoden 2022 osakkeiden niinku puolimurhan? <laughs> joo. Niin, siinä oli siis Microsoftikin, tämä meidän yhteinen lempilapsi, niin oli varmaan miinus, 30, miinus 40 pinnaa niin a vuoden alusta alhaalla. Joo. Tek puolijohdefirmat oli 50 pinnaa alhaalla. Ja meillä oli puolijohdepaino silloin 20 prosenttia salkusta. Hmm. Tehtiin miinusta siinä vuonna. Niin sen sijaan, että me, on taas, me tiedettiin, että ne no, no on kultamunia munivia hanhia meidän mielestä, niin, niin ei me lähdetä niin kuin sit myymään niitä, jos me nähdään, että seuraava viiden vuoden aikana niiden bisnes tulee niin kuin rokkaamaan. Me ostettiin lisää. Ja nyt, niin sit vuoden, eli tähän on alkuperäiseen kysymykseen, että mistä 31 pinnaa tuli, niin se ei tullut siitä, että meillä ei ollut Suomi-osakkeita, vaan se, että meillä oli noita oikeita bisniksiä ostettu aika fiksulla hinnalla. Joo, Joo kyllä toi rotaatio on tärkeä plus sitten varmaan ihan, ihan niin kuin tätä, tässä datan maailmassa salkut on kopioitavissa, niin tavallaan, että se, ei nyt voi olla ihan joku niin tai kaappi jonkun gurun indeksointi johonkin toiseen, vaan se pitää niin kuin dynaamisesti pystyä muuttua jollain niin kuin loogisella periaatteella se salkun kompositio sitten. Että, mutta katoin, niin ei nyt ihan mahdottomat kulut näyttänyt olevan, että on, on tota, nähnyt, nähnyt, sitten niin tuohon tohon mahdollisesti laatutuottoon nähden ihan siedettäväksi. Teillä sitten nämä sarpet ja muutkin on niin kuin ihan ok. No joo, joo, joo ainahan puhutaan tämän hieno tervi alfa, niin, niin, tuota, niin, kuin 4 prosenttia, se on viime, viimeinen viisi vuotta. Tosin niin, niin te niitä sigma miehiä. Niin me ollaan sigma miehiä, <laughs> mutta mä, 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 on, pakko puhua niin niillä kielellä, että tuota, mitä, mitä, mitä niin majoriteetti puhuu. Joo. Niin, niin tuota, me ei siis omassa toiminnassa kyllä mitata näitä, mutta kun katsotaan, niin viimeinen viisi vuotta, niin se alfa on niin neljä prosenttia yksiä per joo. Vu vuosi. Eli, eli ei me riskikor-, riskikor ja tuotto on niin hyvä. Hmm. Joo, selitetään nämä. Siis mä joskus kävin Martin Paasin kanssa Alfa tota, Sigma, tota, lever, Unlevered Levered uh, Asset betat ja muut tota, läpi, mutta siis... Uh, uskallatko selittää alfan ja beetan tässä niin Uskallaan, mutta todennäköisesti menee pieleen ja, ja tota, sillä ei ole meille merkitystä, kun me ei niin seurata, mutta siis saadaan riskikorjattua tuottoa, eli, eli sit alfassa mitataan se, että mikä on periaatteessa niinku niinku siellä se niinku volatiliteetti ja sit mikä on sun, sun niinku tuotto. Ja siitä, siitä katsotaan sit lähtökohtaisesti, että et minkä verran niinku saat yli ylituottoa niinku suhteessa siihen niinku riskiin eli volatiliteettiin. Ja sitten se, se, ja beta, beta sit yksinkertaisesti, että jos, rah, osakkeen hinta, tai jos markkina nousee prosentin, niin, niin, niin osakkeen hinta todennäköisesti nousee myös prosentin. Jos se laskee prosentin, niin sitten se menee suurin piirtein prosentin alaspäin. Joo. Näin niin kuin hyvin yksinkertaisesti. Niin, tietorista. tämmöinen niin bisnesvipu siihen niin. yleismarkkinaindeksiin. Ja siitä jossain Sharperatiossa katsotaan vielä, että mikä olisi ollut sitten tämmöinen niin kuin riskivapaa tuotto, eli vaikka jenkkien 10 vuotinen, ja se vähennetään siitä sun vi niin kuin tuotosta pois, ja, ja, ja jaetaan sitten niin volatiliteetilla, ja siitä tulee sitten jotain numeroita. Joo, oliko tämä se sigma? Tämä oli varmaan ne Sigma. Joo, joo. Ei, mä, tämä, tämä hihitteli, mä ja tätä, suunnittelin tätä vitsiä juuri tuossa tässä päässä, niin alfamiehet, niin Sigma-miehet. Ja mut, ehkä, mut. ehkä, sitten tätä, kuulijoille, niin tämä siis on tämmöinen vähän äijä ja teoria niin, ä, tata, läppä, että sulla on ne alfakarjut, jotka tätä, vie naiset ja tata, työpaikat ja beetat sitten tekee niille duunia ja tätä nörtyystenä sitten nämä Sigmat ja välitä niin paskaakaan tästä koordinaatista ja elävät omaa ylpeä elämää. Man. No se on kaunis, kaunis, kaunis tapa ajatella <coughs> <coughs> mutta mut tämä niinku, sijoittamisen psykologia on ehkä se suurin eh, riski, mikä on sijoittamisessa, että meillä on niinku, kahdeksan kaveria, jotka katsoo tätä yhtä salkkua ja sä tiedät it, itse, kun tätä, vaikka olet ammattilainen ja se, seuraat omaa salkkua, niin kuinka yksin siinä välillä on. Mm. Niin, niin, me uskotaan sellaiseen ajatteluun, että tämä tiimi eli parviäly pystyy niin kuin paremmin hallitsemaan sitä tunneilmastoa mm -hmm. ja, ja, pystytään pysymään siinä omassa strategiassamme kun että sitä tekisi niin kuin yksin. Joo, joo. Tämä on kaunis ajatus ainakin. Niin, ja sitten tätä sä et varmaan toimarina ainakaan heti lynkkaa niitä, jotka poimii niitä dogeja sinne salkkuun. No siis yhteisen, tota, yhteisen idolimme Ray Dalion mukaan, niin siis jokainen virhe pitää reflektoida ja katsoa, että et, hei, et, mikä, miten, tää, niinku, mi, miten tästä tapahtui näin. Mitä me opitaan tästä, että me tehdään sitä uudelleen. Ja kun me tehdään niin harvoin lopulta niin ostoja ja myyntiä, niin meillä on tavallaan mahdollisuus käydä tämmöistä reflektiota aina. Et, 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 se on se on ihan hyvä tämmöinen niin kuin kulttuurin ominaispiirre. Joo, siis taas pakko vähän kertoa, niin kuin Ray Principles-kirjassa, niin, Principles niin tätä, ne oikeasti sillä Bridgewaterissa käyttää tämmöistä niin dot plot kaloa, jossa niin kuin kaikki keskustelut kuvataan ja sitten reitataan ja keskustelut reitataan ja kuulostaa niin kuin ihan kauhealta mikromana-keerauksilta, äh, mutta sillä saadaan niin kuin jonkinlainen tämmöinen... Niin kuin, asiantuntijan uskottavuuskore niin sen päätöksille, josta sitten voidaan reflektoida sekä päätöksen laatu että ihmisten interaktiota Joo. Joo, he on vienyt siis todella pitkälle, <laughs> että siinä ei ole enää niin osakkeiden kanssa mitään tekemistä tai sijoitusten, vaan ne on mennyt siihen organisaatiokulttuuriin. Joo. Ja, ja, se on mun mielestä se juttu, jos pitäisi joku asia jättää mieleen tästä, että on laadun lisäksi on tämä kulttuuri. Mm. Et, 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 et. Kulttuuri on lopulta semmoinen kestävä asia, toki sekin voi mädäntyä sit vuosien aikana, mutta sitä pitää vaalia ja sitä pitää kehittää. Ja mä, mulla on semmoinen toive ja ehkä vähän valheellinenkin uskomus, että et me ollaan pystytty luomaan sen menetelmän ympärille kulttuuri, miten sitä johdetaan ja miten me toimitaan siellä. Mm, mm. Ja, ja siinä voi olla jotain sellaista... Niin kun, no, ehkä on jopa ainutlaatuista. Niin, I eli mahdollisesti susta löytyy tämmöistä pientä viidennen tähden tätä johtajaa, tätä vikaa. <laughs> <laughs> Ainakin yrität elää sen mukaan, mitä preachaat. <laughs> vaikka, vaikka hirveän haluaisi päästä neljänneksi tähden. <laughs> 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 joo, joo, mutta tämä on joo, system, trust the system. Tätä, mä muistan, mä luin nuorena miehenä semmoisen market research ja new market research, en tiedä soittaako mitään kelloja, mutta siis siinä oli haastateltu ylituottajia tekeviä niinku portfolio-managereita ja ne oli ihan laidasta laittaa, että oli, oli jotain Peter Lynchin tyyppistä, niin kuin, tota, ehkä teidän tyyppistä laatusijoittaja ja sitten oli joku tämmöinen niin kuin, Derivatiiviportfolio, niin eli lähellä tätä Long-Term Capital Asset Managementin kuruja, joka sitten ei mennyt niin hyvin, mutta että niin kuin, monella oli just semmoinen niin trust the system, että sulla tavallaan ne osto ja buy signaalit oli aika niin että näillä me nyt vaan tehdään tämä. Joo. Ja, ja, se, että se, tota, ne voi olla niin osin väärin, mutta se disipliini on vaan hirmu tärkeä. Joo, ja tämä, tämä on, tämä, niin kuin, mä muistan, kun mä tulin taloon 2016, niin mulle sanottiin, että kova työ ja disipliini, ne oli meidän niin arvot. No, varmaan ne on myös sitäkin, mutta siellä on aika paljon muita juttuja, jotka ehkä on tärkeämpiäkin sitten, että mutta se disipliini on kyllä tärkeää, että jos päättää, että joku strategia on, ja varsinkin meilläkin, kun me myydään tätä tuotetta meidän sijoittajille, jos me tehtäisiin ihan jotain muuta, vaikka kun tulee tämmöinen koronatyyppinen niinku kriisi, ja aletaankin myymään salkkuun niinku ihan tyhjäksi, niin, niin se, ei ole, se ei ole meidän strategia, niin me, meidän pitää olla tosi disipliini siinä, että me toimitaan sen mukaan. Siis tuossa käytiin jo vähän läpi näitä laatuyhtiön kriteerejä, mutta eikö sitten sen niinku metriikan, eli mitä se tekee, vaikka cross ja... Tuota, miten se kasvaa tai mikä se markkina lisäksi on, nyt ihan vaan, että tata, laadukas operatiivinen suorittaminen, mitä se teidän maailmassa voisi olla? Joo, eli kun me lähdetään tutkimaan laatuyhtiöitä, niin, niin on, on, nämä numeriset kriteerit, jotka yleensä kertoo historiasta. Ja siinä on just näitä pääomantuottoja ja markkineja ja, ja marginaaleja ja muita, ja velkaisuus on mieluiten nolla. Eli, eli, hyvin terveitä yhtiöitä, mutta se kertoo vaan niin kuin jäävuoren huipun. Se herättää kiinnostuksen, että mikä siellä, mikä ajaa noita numeroita. Ja silloin me, me puhutaan paljon ansaintamallista, ja se on, se on huonosti kääntyvä termi, tai siis englannista ei meillä löytyy earnings-modelli, me puhutaan modelista, Mutta ansaintamalli on siis, että miten se yhtiö tekee rahaa. Ja joudutaan vaikka esimerkkinä nyt tämmöinen amerikkalainen, itse asiassa maailman taitaa olla toiseksi tai kolmanneksi suurin tota, retail-kauppaketju. Kaikki tuntee Walmartin. Siihen me ei olla sijoitettu, mutta me ollaan sijoitettu Kostkoon. Hmm. Ja Kostko on siis tota aivan huikea, huikea business, koska tota se on myös samalla ehkä maailman suurin jäsenkerho. Eli josta, jotta sä pääset ostoksille Kostkon kauppaan, sulla pitää olla jäsenkortti, joka maksaa noin 60 dollaria per henkilö. Ja firmoille 120. Ahaa, niin tämä on vähän tämmöinen, hyvin hämärästi soittaa kelloa, että en tiedä. Heinon tukko meni jo, ajat sitten valioon, mutta joku vastaava, että sulla on joku tukkukortti, että sä sinne Kyllä. ostamaan alle torihintoja niin, -tori niin kaupalla jotain no, kamaa. Mä voin kertoa, mä oon ollut itse siellä, me käytiin vuosi sitten tuota, Omahassa Warren Buffettia tuota, ihmettelemässä, niin me käytiin, me oltiin tehty myös, myös tuota, vierailu sinne, sovittu vierailu Kostkoon. Se on, se on siis keskellä ei mitään, valtava kauppa, aivan laad- mahtavaa laadukasta Onko tavaraa? Berksia, On. Ei ole, ei ole, <laughs> koska no, silloin me taas jälleen kerran leveroitaisiin liikaa niin kuin muita firmoja, <laughs> ei, mutta joo. siis mulla on itsellä. itsellä <laughs> Sitä kalliimpaa osaksi. No, no ei mennä siihen. <laughs> mutta tämä Costco, siis puhutaan ansaitamallista, että jos sä seura vertailet eri äh, vähittäiskauppaketjuja, oli se sitten vaikka Kesko tai, tai sitten Walmart tai niitä mitä muita, on, niin tämän ansaintamalli on tyystin erilainen. Eli ei, ei kukaan muu kauppa pyydä rahaa siitä, että menet niiden ovesta sisään. No miksi sä maksat 60 dollaria vuodessa sen takia, että sä pääset ostamaan huomattavan edullisia tuotteita, jotka on kaikille älyttömän laadukkaita. Ja, ja tästä tullaan tähän, että se kilpailu on rakennettu siis sen varaan, että se, se hal, halpuus on siellä niin kuin sisään leivottuna. Eli niillähän on siis omat, omat tota, nämä luottokortit kostkon oma luottokortti, niillä on oma matkatoimisto, niillä on omat bensapumput, nykyään myös sähköauto, latauspisteet ja ja, ja, ja kaikki on edullisempaa. Niin, vähän tämmöinen Amex Black, mutta oikealla tuotteella. Joo, <tuh> niin. ja, ja to, jos katsot, että 90 prosenttia niiden liikevaihdosta tulee näiden tota, jäsenmaksujen kautta, anteeksi, tuo, tu, tuloksesta 90 prosenttia tulee jäsenmaksuista, mm. ja niillä on niin kuin, jokaisessa niin kuin myytävissä tuotteissa vaan ihan muutaman prosentin marginaali. Kuin jollain kaupalla saattaa nyt olla vähän enem- enemmän. Eli ennustettavuus, erilainen ansaitamalli, kilpailuedut, jotka tukevat sitä ansaitamallia, niin se on, sitten se kasvaa, ne jäsenmäärät kasvaa semmoista viittää jopa 10 prosenttia vuodessa. Niillä taitaa olla paljon, kunhan niillä oli toista miljoonaa jäsentä. Eli tässä on yksi, yksi esimerkki laadukkaasta liiketoiminnasta. Mm, niin, ja sitten taas sille Klubin jäsenelle, okei, sä maksat selvästi liikaa siitä jäsenmaksusta, mutta sä tiedät, että siellä klubin sisällä sua ei ikinä kuseteta, koska hinta on todennäköisesti maailman parhaita. Kyllä. Kyllä mä voin kertoa, että mullakin oli matkalaukku täynnä hammastahnaa, kun mä tulin takaisin, koska se oli niin fiksu hintasta. Joo, joo, mutta kuulostaa hyvältä vallihaudalta ja taas on niinku vähän tämmöistä saas että sulla pyörii ne jäsenmaksut sitten niin. Niin ennustettavasti ja ilman toivottavasti tsurnia, koska se laatu on vaan niin hyvä niin vuodesta toiseen. Joo. Kunnes jossain vaiheessa kaikki on sinne konvertoitu ja ne rupeat liian ahneeksi sitten jengi muuttaa ja menee halvempaa vastaan. Ja tässä tulee siihen kulttuuriin, eli, eli fiksulla liiketoiminnalla on semmoinen johto, joka ei nimenomaan nosta sitä jäsenmaksua, koska ne haluaa niitä jäsenten hyvää. Ja nyt ne on myös viisi vuotta odottanut jo seuraavaa jäsenmaksun nostoa. No niin, joo. Koska nyt oli huonot ajat Jenkeissä viime vuonna, niin ne ei halunnut niin kuin rankasta niitä jäseniä. Joo, joo. Eli, eli tämä ahneus versus tämä kulttuuri. Joo, joo. On hieno teema. Joo, joo kuulostaa tätä. Joo, toisin kuin sitten tätä. Microsoft, joka lämää, lämää, sen 300 tätä koupaa, maksun ilman, ilman mitään no, tuskia kaikkien päälle. Totta, mutta meillä ei <laughs> ole mahdollisuuksia. Tässä on just se ero. Ei ole toista tämmöistä tota Office-järjestelmää. <laughs> joo, joo, jo, mutta makee, makee tätä systeemi. Tulee paha oppia, paha, mitä mallit tulee. Että, teillä ei ole mitään tämmöistä Shifter Academy, jos voisi voisit niin kuin kirjoittaa, että mitä olette matkan varrella oppinut, oppinut näistä liiketoimintamalleista. No, ei, ei ihan liiketoimintamalleista, että sijoittaja kirjaa ilmestyi kyllä tässä vuosi ah, niin vu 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 vuos sitten. Joo, se, se että ja tuon. Terhopuustinen, joo. Kannattaisiko se kutsua muuta vieraaksi? Terhopuustinen kannattaa kutsua joo. ainakin vieraaksi, koska hän voi siitä sijoittamisen psykologiasta mm. kertoa. Ja hän niin seurasi meitä kaksi vuotta ja haastatteli sitten me Hannesta ja meidän tiimiä ja meidän sijoittajia ja teki siis oman näköisensä joo. jutun. Mutta joo, kyllä se on hyvä kirja. Joo, ja itse asiassa tätä, unohdin koko homman. Niin kuin tavallaan teillä ei taida sellaista niin kulttia olla siellä, että se on niin kuin arvostettu menetelmän kehittäjä, mutta se ei enää ehkä ole niin kuin, tässä teidän viiden tähden generaalihommassa enää sit joo. se juttu. Joo, Hannes on kyllä, niin kuin mä sain olla noin kolme vuotta hänen, hänen niin kuin oppikoulussaan siinä 2016 ja 2018. Ja se oli hyvä oppikoulu, koska hän tois, pakotti toistamaan tiet, tai toisti tiettyjä asioita ihan niin kuin loputtoman kauan. Ja, ja se rauhallisuus, mikä siitä tuli sijoittamisen kohtaan, niin on ainakin mua muuttanut tosi paljon ihmisenä ja sijoittajana erityisesti. Joo, otetaanpa sitten työn alle toi jakso. Joo. off täytyy tunnustamaan sitä. Piti itse asiassa kuunnella sen, mutta jotenkin vaan jäi, jäi niin tämmöinen triitti mua sitten odottaa. No niin, mä voin sen tuoda sulle lahjaksi. <hä> Ää, mä kuuntelen niin kyllä, mä, mä, aivot ei kestä tätä lukukaista enää. Selvä. <hä> Joo. Mutta kun te ette ole varainhoitotalo, vaan yhden äh, tuota, arvosalkun... pyörittäjä. Äh, laatu, pyörittä, laatu la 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 anteeksi, anteeksi, laatu. La melkein tuli, tuli tato, moka, niin tato, laatusalkun pyörittäjä, niin onko teillä... Minkälainen siis tato, Aumipolitiikkaa, että onko päivittäinen arvo ja exitit kuukauden, kerran kuussa vai, vai miten se menee. No kun tämä rakennettiin alun perin, alun perin niin kuin ihan pienelle pienelle joukolle perheitä tämä rahasto ja tätä ei ollut tarkoitettu myytäväksi tuotteeksi, niin tästä tehtiin itse asiassa hyvin, hyvin että tämä on täysin likvidi. Eli tänään sisään, tänään ulos. No, eli, eli se on, ihan, on joo, mutual fund. Ihan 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 tällainen että se voi ihan niin ja ja yritetty rakentaa ne mallit niin että että että, että, että se olisi sijoittajaystävällinen, no sijoittaja ystävällinen I don't know, on se hyvä termi vai ei, mutta siinä ei ole tällaisia niin kuin, että pidä vuodet vuoden rahaa ja hmm. sitten ehkä saat jotain. Vaan siinä on tämmöinen tietynlainen niin, kuin niin kun... capital preservation ajatus. Niin ja jos teillä on aina niin tavallaan tiedossa se Juuri tippuva osake ja sitten taas se ykkösosake, niin tavallaan jos tulee uutta rahaa, niin se varmaan menee sinne stackin pääosakkeisiin, ne ykkösi ja kakkosia. Ja sitten taas jos joku myy, niin sieltä myydään sieltä tätä pohjalta. Joo, se on yksi tapa pitää se vähän, niinku ikivihreänä se salkku. että ei tarvi tavallaan tehdä tehdä niinku japanilaiset firmat, että roikottaa sitä löysää kassaa. No ei, ei kyllä mä sanoin, että siis nimenomaan löysän kanssa roikottaminen ei ole. Ei Me, kun me johonkin päädetään sijoittamaan, niin ei me odottamaan, että olisiko se, perjantai-iltapäivänä varmaan laskisi vähän ne osakkeet ostetaan siitä saman tien. ja nyt kun toi tavallaan funding koko on noussut organistiin ainakin se 31 pinnaa ja varmaan uudella rahalla, niin tavallaan se teidän tiimin kulun jakojäännös sille AUMille varmaan koko ajan tehostuu. Joo, se on just näin, että kyllä. Joo, kyllä, joo. Kyllä, kyllä se on. Sinä voi niinku ajatella, ajatella, että vaikka taklasinkin sinut, että ei ole varanhoitaja, niin voihan ihminen ajatella, että, sille, että meillä on kahdeksan henkilöä katsomassa nyt yhtä salkkua, joka tekee töitä periaatteessa sinulle, vaikka se nyt onkin siitä jaettu aika monelle muullekin, mutta periaatteessa kun se on sama salkku kaikille, niin siinä on aina seuranta päällä, joo. Et, et sehän on se meidän tavallaan sen tuottama lisäarvo. Joo, mä ehdotan, että mennään tuonne tota, sisäpiirin puolelle. Ja tuli juttu, että sun niin heikkous on tämmöinen historia ja erityisesti 600-900-luvun aika. Ja sehän on oikein niinku, aikaa, joka ei oikeastaan mitään, että se ei oikein, ah. ke keskiaika ja muuta. Niin, tätä, Joo. Keskustellaanpa siitä.